Tässä on 3 videoaihetta jokaiselle yrittäjälle. 1. Video kulissien takaa. Anna katsojille kurkistus kulissien taakse ja näytä, miten sun työpäivä etenee. Ihmisiä aina kiinnostaa nähdä oikeita ihmisiä töissä ja saada kasvot yritykselle. Tämmöisen video ei tarvi olla mitenkään siloteltua, vaan idea on näyttää oikea ihminen töissä ja sillä lailla tehdä yritystä tutummaksi. 2. Usein kysytyt kysymykset. Oot ehkä huomannut, että sun asiakkailla on monesti samantyylisiä kysymyksiä, niin mikä sen parempi kuin vastata videolla niihin. Samalla se myöskin selventää sun palveluita tuleville asiakkaille. 3. Jaa vinkki. Jaa sun alalta joku helppo vinkki, mikä auttaa ihmisiä vaikka välttämään jonkun yleisen virheen tai säästämään aikaa tai rahaa. Tämä vinkki voi olla ammattilaiselle joku ihan päivänselvyys, mutta tavan tallaajalle sillä voi olla iso apu. Jos tykkäsit tästä videosta, niin otahan tili seurantaa ja nähdään seuraavissa jaksoissa.